Hyvää päivää. Kello tuli juuri 3 ja tossa meidän internettiasentajat kävi laittelemassa taas paikkoja nätiksi. En mä tiedä, jotain kaapeliin ne tossa noin laittopätkiksi ja vaihto. Sanovat, että vika olisi. Nää menee näin nätisti täällä, näistä ne painuu tonne ulos ja sitten ne painuu tosta meidän sähkölinjojen kanssa. Minkä sitten muuten noin sähkölinjat ne kaveri otti pois, ikinä laittanut takaisin. Hyvä, huomasin taas jälkikäteen. Tuossa sitten lähtee tonne tielle sitten meidän sähkölinjojen mukana noin palokaapeli. Maksoi itteni kipeäksi joskus, että sain valokaapelin vedettyä tuolta tieltä tänne. Mitäs heidän piti vetää valokaapeliin? Se oli joku reilu kilometri, mitä he joutui vetämään niin kuin tuolta noin yhteyspisteeltä tänne näin. Ja kytkeen sitten meidän kämpän verkkoon. Ja mä maksoin siitä vähältä 300 €. Verrattuna mitä Suomessa oli jokunen vuosi sitten, se oli 10 000 vähintään. Joten mä nyt ajattelin, että onpaan kiinteä yhteys, mutta me yritettiin välillä nimittäin. Mulla oli tässä ulkona 4G-modeemia. 4G-modeemia sitten niinku mobiiliverkon kautta, mutta ei sekään sit toimi. Ei täällä niinku 4G, se on tuolla tietyissä paikoissa. Eilinen videopätkä, minkä mä laitoin, mun piti kävellä tuonne keskelle plantaasiin. Ja missä mä tiedän ton 4G, mutta ei ollut kun sato vettä, niin mä oon perkeleesti ja ukkosten. Ei ollutkaan yllättäen taas 4G. Siellä mä sit seisoin varttitunne meikäläisen sadetakissa, mikä on 2 numeroa liian pieni puhelimen kanssa, että saan sen verran internetti, että mä saan video edes pihalla. Se on välillä tällaista. Ja niin kuin nytkin näkyy, niin mulla on oma disko täällä. Puuttuu enää vaan hyvä musiikki. Tosi vitti laittaa musiikkia päälle näille videoille, koska sitten isoveli valvoo tulee väliin. No, internetti on saatu jotenkin nyt toimintaan. Sieltä nyt näytti tulevansa mitä NS luvataan, eli 500 megaa sisään, 500 ulos. Pikkasen takerteli tossa noin, mutta kai se nyt sit taas sut viintuu tai sit ei. Ja täällä nyt sitten oikeastaan sunnuntai, en mä tiedä, mulla on ollut vähän sunnuntai semmonen, että mä en tee mitään päivä. Tää nyt alkoi taas sataan, tossa oli aikaisemmin vielä ukkoinen meinas tulla päälle. Tiedä miten tää kolmiulotteisuus näkyy kameralle, mut tietä lähtenyt ja täällä itse asiassa tossa tommosia pikkasia yllätyksiä. Siitä lähti viime yönä vähän maata liikkumaan. Sitten se on mennyt tosta tonne jatkanut puutarhan puolelle. Se on semmonen polvenkorkunen monttu.
Melkein tietää, että lähtee taas menemään tuonne NS-päätielle päin, niin siellä varmaan taas lähtenyt maata kävelemään oikein urakalla. Mut muuten nyt näyttäis. Alkaa taas satamaan selkeästi. Vähän sen näköistä ripsiä. No tosiaan, myös ukkonen taas tulla päälle, jyrähteli oikein iloisesti ja välähteli. Katso tässä mun päällisin puoli. Täytyy rännit taas tyhjentää. Näyttäis olevan täynnä. Taas jotain kokouksen lehtiä ja muita. No, tukkessahan se. Joo, niin tosiaan. Tällaista eläminen täällä. Hieman metropolesta ulompana. Se on sellaista. Joko stressaa tai ei stressaa. Että toi nyt, minkä takia mä vähän vieroksuin näiden striimien aloittamista, niin oli suuri syy nimenomaan tässä, että mä tiesin ja tiedän, että sähköt saattaa lähteä, internetti saattaa lähteä, kuitunen saattaa, niin, siis, tää on nyt sähköt tällä hetkellä. Hän oikein on LED-valot, ettei nyt pitäisi hirveä suurkulutuksesi olla, että ollaan nyt sähkön käytön rajamailla. Ehkä kaikki sähkö nyt toimii, jääkaapit, tuulettimet, kaikki menee pikkasen ton sykkeen mukaan. Tietokonetta mä en ole tänään vittynyt avata ollenkaan, niin joo. Meillähän tosiaan lähti yöllä sähköt. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, fiiliksellä oltiin jonkin aikaa. Sähköt tuli takaisin. Ja sit kun kävi tuutimaan, niin mä tiedän kauan, kun sinne kerkesi nukkua tunnin pari. Heräs siihen, että hikoilee kuin pian porsas, no ei ollut sähköä. No, ei se nyt oikein mikään auta. Jotain ikkunaa pikkasen auki ja nukutaan kommandona siinä, että mitä sä pystyt tekemään enää siinä tilanteessa. Ei nyt hirveä remmitäytteinen yö ollut niin sanotusti, mutta jostain syystä niin mut herätettiin joskus 11 pintaan sitten tässä aamulla. Mutta mä sanoin, sunnuntaita on ollut vähän lepopäiviä. Tosin mä olisin halunnut nukkua niin pitkään, että olisin hyvin voinut herättää vaikka sitten 9, jos on antanut pikkasen pidempään nukkua. Mut niin. Et tosiaan se, että joo, toi live, yksi onnistunut live nyt tässä mitä 3 viikon aikana.
vaikka 2 viikon aikana. Se oli itse asiassa hienoa, että mä olisin mielellään halunnut tuossa taas pitää, mutta no, minkäs teet. Nyt oli semmoinen hieno ajatus, että olisi kokeillut sitten 4G:llä, tehnyt vaikka vähän lyhyemmän sellaisen ulkoilmaliveen sitten kännykällä. Ei se mikään hirveän hyvälaatuinen varmaan olisi ollut. Mutta sitten tosiaan toi myrkkä tuli päälle ja olisin se edelleen voinut tällä puhelimella, tämä puhelin on vedenpitävä, mutta mä mietin, että ja oli ihan oikeassa, ei siinä myräkässä niin ollut mitään 4G, se 3G on ihan tyhjän kanssa, ei sillä pysty tekemään näissä live-jutuissa yhtään mitään. Ja vaikka olisi ollut 4G, olisi tullut vettä tolle ja ukkonen ollut päällä näin, niin ilman mikrofonia, niin mä olisin huutanut käytännössä koko lähetyksen ajan ja todennäköisesti siitä huolimatta kukaan olisi kuullut ja ymmärtänyt mitään sisäänellisesti. Mä tiedän, että joku mun jutusta kukaan yleensä muutakaan mitään, mutta niin kuin äänellisesti kukaan ei olisi varmaan kuullut yhtään mitään. Aitto. Mä olin vielä ilman appelsiinin mehuukin koko päivä. Ajattelin, että hoidetaan kaikki ilman appelsiinin mehu, juodaan vettä. Siis ihan vettä. No. Mutta se on tällaista täällä maaseudulla. Siihen niin kuin osittain tottunut jo, että sähköt menee niin usein täällä ja no, tietenkin internettikin menee silloin, kun ei ole sähköä, mutta et ihan tälleen, että niin kuin internetti menee pelkästään, että ei ole hirveän useasti sattunut. No, on veemäisiä. Nyt olisi nyt toi korjaaja, kun kävi, niin sanoi, että joo, että jos ei ole saatu korjattua 2 mennessä päivällä, niin ei sitten yleensä tapahdu mitään. Niinhän sinä eilenkin kävi, että aamulla, kun soitettiin, tai siinä 1:30 päivin jo, niin sanottiin joo, että se on tiedossa, että korjataan. Ja mitään ollut tapahtunut 4, mä oletan, että 4 mennessä nämä tämmöiset virastot yleensä tuppaa tekemään 4, joskus ehkä myöhempäänkin, mutta TOT, paikallinen tämä operaattori, niin mulla on ollut vähän semmoinen fiilis, että kun kello lyö 4, niin hanskat tippuu saman tien. Nyt sitten varmistuu, että se meinaa tupahtaa, että tuppaa tapahtuu jo sitten 2 pintaa. No, tulivat sitten, se lähti kyllä toimiin tuossa aikaisemminkin jo, ja sitten se meni uudestaan poikki, ja sitten tuli nämä korjaajat tänne näin, ja mittailivat kaapeliin, ja sitten ne lähti pois, sitten ne tuli takaisin, ne mittaili uudestaan kaapeliin, ja sitten ne katko täällä piuhaa, laittoi piuhaa taas yhteen. No, toimiipahan ne, ainakin tällä hetkellä. Tuossa itse asiassa olisiko 2-3 viikkoa sitten meillä meni poikki, niin he sanoo, että oli orava, tai tämä oravan tapainen, mistä mä nyt olen aikaisemminkin puhunut, rotan ja oravan ristisiitossa, että se olisi käynyt nakertamassa valokaapeli kuidun poikki, ja mä niin kuin vähän mietin, että kyllä täytyy olla hemmetinmoiset hampaat. Mä nimittäin olen kerran yrittänyt saada tämä poikki silleen, että mulla ei ollut kunnon tonkia, niin kirveellä, ja se ei mennyt kirveelläkään poikki. Et kai näillä on sitten jotkut titaanihampaat. Tää. Pitäis alkaa. Pitäis alkaa taas. Ottaa näissä siemenkodista siemeniä pihalla. Tylsää hommaa, mutta jonkunhan sen on tehtävä. Täältä tulee tällaisia siemeniä ja sitten näitä käytetään ruuassa. Aika useassa taimaalaisessa ruuassa sitten.
Näytetään vielä tähän loppuun. Oi emmetti, kuinka paljon näitä nyt on saatu siivottua. Nää kaikki on, me otettiin tossa noin ne 15 kiloa. 15 kiloa oli toissapäivän saldo. 15 kiloa näitä. Disco deki. Eli 15 kiloa. Mitäköhän tää yksi kotaa pelkästään painas? Tää on varmaan joku 20 grammaa. Se on joku tommonen kohuma, niin siinä on siem. Leikataan auki ja myngiretään pihalla. 15 kiloa. Toi rakas vaimoni niin mietti, että jos tota myis, niin myis sitten, mutta tota kilohinta oli vissiin joku 200 patia. Mitäs se nyt on sitten? 6-7 euron pintaan kilo. Ja se työ, minkä sä teet noihin, eli ensinnäkin käyt keräämässä nää. Meillä oli näitä näin, niin tässä on meidän loput nyt. Meillä oli ehkä 4-5 kertaa enemmän. Tuhansia näitä palkkoja, palkeita palkoja. Ja tota, näin toi jäljellä, että tossa on toistuttu säännöllisesti ne varmaan 3 viikkoa joka ilta lattialla ja putsailtu näitä. Niin, että sä käyt keräämässä ne, sä roudaat ne tänne kämpille, sit sä kuivaat niitä täällä näin ja sen jälkeen sä siivoot tai auot noi, otat siemenet pois, minkä jälkeen sä pikkasen vielä siivoot niitä siemeniä ja 6-7 euroa kiloon, niin siitä työstä niin ei. Sanoin rouvalle, että ei hemmetissä, että ei mä laita myymään noita. Syödään itse 15 kiloa. Ja miltä ne maistuu? No itse asiassa melko kitkerää, tietyssä mielessä. No, tein ne kuuluu hyvään taimaalaiseen ruokaan. Tehdään resepti semmosesta, kun sattuu taas kohdalla. Niin on, parempi pitää itse. Tietenkin, jos sä saat myytyä semmosen pienen muovipussillisen, minikrippipussillisen jollekin ne parikymmentä pattia vaikka, niin joo, ilman muuta sitten, mutta ettei aleta mitään kilohintaan myymään, mitään järkeä. Mut kuten mä sanoin, mä olin eilen ilman appelsiinimehua. Mulla oli tarkoitus tehdä live ilman appelsiinimehua. Nyt mulle sanottiin, että rouva lähti hakemaan vettä. Meillä ei ole vettä, juomavettä täällä ollenkaan. Ja jotain pientä shoppailua. Mä aloitan siivoamaan näitä nyt. Ja jos mä saan siivottua tarpeeksi, niin mä saan pullon appelsiinimehua. Jatketaan. Moro.